Morjesta vaan. Peräkärryssä on etuakselit, kehot, etuvanteet, navat. Tuulettajan potkurikin on siellä. Mä lähden viemään nuo oktomurske-puhallukseen. Sen verran öljyssä ja rasvassa on nuo, varsinkin tuo kehto ja sitten etuakseli ja navat, että en edes piti kotona ruveta puhistamaan niitä. Viian paskonneen päivinneen puhallukseen ja katsotaan lähteekö tommonen puolen sentin paksunen kerros tuolta vanhaa rasvaa pois. Viihän puhallukseen ja sitten kun se on tehty, niin ruvetaan suunnittelemaan aarporausta sinne etukehtoon. Eli etuakselin keinun välys pitää saada pois. Se on sen verran väliä, että se on pakko ruveta aarporaamaan ja laakeroimaan. Osa tuli puhalluksesta. Siinä ei kauan ole katuisi. Pössäyttää. Tuo pakkanen vissiin vähän haittasi sitä puhaltamista. Kyllä ne kaikki rasvat ja paskat lähti sillä oktolla aika tehokkaasti pois ja varmaan hiekallakin lähtee ihan samalla tavalla, niin ei tarvitse käsin kynsiä mitään rasvaa ja paskaa poikkea. Ja noista navostakin, kun se oli oikein tuoreessa paksussa vaseliinissa, niin sinne se vaseliini jäi puhalletun murskeeseen. Nyt kun se on puhallettu, puhas, paljastui lisää vaurioita. Täällä etukehossa niin etuakselin kiinnityskorvakossa on tuommoista aika pahan näköiset, vähän niin kuin hitsimällyket. Ei merkkiäkään näkynyt näistä, että siellä on tämmöiset, kun se oli niin paskan peitossa. Onkohan nuo tehtaan jäljiltä vai joku itse turannut? Onko tää murtunut paskaksi tämä korvakko täältä? Tai molemmat joskus? Aika outo on, jos on tapahtunut niin. Mutta pahan näköiset on kyllä. Puhallinkin on mennyt joskus poikki. Lapa on katkennut ja hitsattu tuolleen kiinni. Se tuuletin peltihän tuolla on rikki, se on siihen lössähtänyt joskus tuo lapa, liekkö lähtenyt vesipumpusta irti tai vesipumpun laakerit mennyt rikki, niin se on lösähtänyt sen lapaa sinne kiinni. Sitten tässä on tuo etuakselin tämä keinun tuki. Tämäkin oli niin paskan peitossa, että ei nähnyt noita vaurioita, niin tämäkin on aika karu. Se on mennyt monta kertaa poikki ja sitä on rälläköity ja tuolla on uusi murtuma jo tullut tuonne juureen. Ja molemmin puolin. Tuo pitää ruveta jollakin korjaamaan, ellei löyvä tätä uutta jostakin. Tuota rautaa. Tuossa on alakoperäinen tappi ja tuo akselin reikä, niin tämä tappi ei ole kovin kulunut, yllätys kyllä. Voisipa käyttää tätä tappia. Ja tuolla on useamman millin välyys, niin nyt pitää ruveta aarporraamaan tuo välys pois ja tuolta etukeinun tai rungon korvakoista kanssa se välykset poikkeen ja pistetään sinne laakerit. Alunperin siellä ei ollut laakereita, mutta nyt kun porraa sen isommaksi, pitää se jollakin tilikitä, niin tulee tuonne runkoon ja akseliin sitten tuommoisia laakereita. Täällä on tällä akselissa 4 plommia, no jotain koneisuusplommia, niin tuo oli puonut oktopuhalluksessa poikkeen ja hävinnyt sinne tämmönen harmaa lätkä harmaan kuonahiekan seassa tai jätehiekan seassa, niin eihän sitä ollut löytynyt enää sitä. Olin yrittänyt ehtiä, mutta eihän sitä voi löytää sieltä. Melkein nämä kaikki on mennyt karata sillä puhalluksessa pois. Tuo pitää tehdä jostakin veitystä akselista plommi. Panna liimalakin. Menepäs nyt väliin. Kyllähän se sillä lonkkas on. Joo, kyllä se vaan lonkkas on siellä. Sehän vaan kiihtyy se lonkkas nyt kun sun kuluu. Tuohon vaan souttaa tuon välyksen tänne alapisteeseen. Ottaa se vaan nyt tuohon hitsillä kiinni. Eli koska tuo nippu porataan kerralla, niin se on pakko ottaa hitsillä kiinni tuo akseli tuo. Jollakin tavallahan se on tehtaallakin aarpora.
semmoista 1,5 sentin saumaa, niin se nyt sen verran lukittuu kiinni tuo akkeli, että se ei lähde soutamaan siitä. Niin pysyy tuo linja koko ajan sama. Tuolla on sorvattu kapiemmaksi ja se sitten kohdistuu täällä keinun reiästä tämä Arpora-akseli. Se saisi nyt tonne lossahtaa. Noin. Nyt se on tiukka. Sitten pannaan tää minun poraputki tuolla. Ei muuta kuin vaan terää nyt virittelemään tuohon kiinni. Pitäisi pysyä 3 kohdasta otettuna, että se ei enää heilu siinä, kun tuon keskityksen poistaa tuolta. Semmonen Arpora, eli se Valametin Arpora on nyt vaan tuohon muokattu, ne Valametin kiinnikkeet leikkeli irti ja periaatteessa vanhoja kiinnikkeitä nyt käytin hyväksi. Tuon kiinnikkeen teen vaan uuden siitä isosta latausta, mitä mä kävin vasta hakemassa. Siellä on nyt 10 millin terällä tehty reikä ja 6 kierre on tuolla ja tuonne en vääntänyt kierrettä ollenkaan. Siinä on katkaistu 10 millin sorvin terävarsi pienellä teräpalalla. Tuo on vähän väärän kätinen nyt tämä sorvin terä, joudutaan pakilla ajamaan. Siinä on Arpora. Hyvät nämä Valametin vanhat laakerit. Tää pyörii tää akseli näiden laakereiden mukana, mutta tämä akseli myös huilaa näiden laakereiden läpi aika kevyesti. Sillä niinku tuuri kävi näiden laakereiden kanssa. Onnistuukohan tämä tällä terällä muuten tehdä? Ei muuten onnistu. Ei se onnistu tehdä. Laitetaanhan sorpiin tämä vielä. Tuo on niin pitkä tuossa tuo kavennus, se ei onnistu liivuttaa sen laakeripaketin läpi. Niin nyt kun tuo on 30 millinen akseli ja se sormin terä on sen verran vähän mölökerö, se ei mahu tuonne 40 reikään se terä. Pitää tätä sorvata 26 tai 5 milliin tuosta tuohon halkasiin. Sitten se onnistuu. Sahasin poikkeen sen keskityspään tuolta haettu. Mutta sitä ei voi enää keskittää tällä akselilla. Turhaa roikalehtaa, sitten äkkiä törmää tuonne alapisteeseen, kun ruppee touhuun. Saisi terään tuonne takaisin ja kokeilla. Auttoiko se 25 millin kavennus tuo? Pultti vielä sinne. Se on siis siinä. Pultikin pitäisi mahtua tuonne. Tuo huijaa tuo pykälä tuossa, vaan kyllä se pitäisi mahtua siihen. Tuosta vaan ton äärellä 743. Hyvin kyllä metalli lentää. Mun ei tarvitse itse painaa tää ollenkaan, kun silloin kun tää pyörii, niin se lähtee menemään omalla massalla. Pitää vähän niin kuin jarruttaa. Pannaan tuo levy siihen. Kuusiokulma toppiruuvi olisi mukavampi. 779, eli aika vähän, mutta mennään pikkuaskelilla nyt alkuun.
Se on sen verran sitä öljyä ja rasvaa tuolla reijässä, niin käryä. Oho, nyt oli pikkusen liikaa tuohon. Se siinä. Mä ollaan aina jo tuohon ajettuun reunassa, ei humpsaa ihan läpi, niin sitten se aina voisi olla. Pikkusen liian isolla lastulla lähtee nyt. Nyt lähti ihan tämmönen kunnon siivu. Otetaan pieni hoonaus tuohon. Liian äkkiä kun painaa läpi, niin tulee äkkiä semmonen kierre tonne sisälle. Kannattaa aina vähän hoonata. Nyt viiään viimeistä vetoa periaatteessa. Se on nyt 43-36 mitattuna tätä allaalta. Laakeri on 44 ja 10 on tuo laakeri. Tuo on 937. Eli työntömittaa pitää panna 9,7 milliä ja saattaa tuo terä sen mukaan, niin se on sitten siinä. Tuo kiinto on vaan paras tulukki tuossa välissä. Nyt tehdään silleen, että otetaan tämä sorvinterä reilusti ulospäin. Nyt kun täällä on 9,7 lukittaa, niin mittaa sen, mä tällaisen työnnän tuon kohdalle. Noin. Nyt meillä on auringon tarkka asetus siellä. Edellisen veon tuohon otin vähän ronskilla lastulla. Piti jo ihan painattaa tuon porraa. Siis, kyllähän tuo söi ihan oikeata lastua. Ei se mitkä pilipali-aarpora on. Se on viimeisen päälle kuule tekniikka. On hyvän näköinen reikä. Yhden kerran käännin terään toisinpäin tuosta sorvinterästä, eikä tuokkaan nyt edes tylsä ole vielä. Se meni siis se laakeri varmaan sinne, kun kierretangolla vetää se. Valmettiin ja mulla meni vähän niin kuin nyrkillä koputtelemaan. Siellä on liima välissä. Reikämikrohan se pitäisi olla. Se on tasan 44 tältä ylhäältäkin ja alhaaltakin. Työntömitalla mitattuna. Tasan 44, eli meillä on tasapaksu reikä. Ei sillä juuri mitään pykälää enää näy. Se lähti se kananmunakin tuosta akselista kokonaan pois, kun nuo laakerit oli 4/4. Se on yhtäläistä rautaa nyt. Suora reikä. Sehän lähti. Tänne etuakselin runkoon tulee 2 laakeria, tommonen pitempi, onko tuo 50 millinen ja sitten tulee tämmönen
30 milliä suurin piirtein päällekkäin tuon. Sen verran pitempi on tuo tötterö siellä. Tuo jollain painalin tuo yläylle. Reilu 100 kiloa ottaa voimaa, eli ei mahdottoman tiukka ole. Ja silti se on tiukahko olo. Jaksa se painaa. Tuossa se vanha tappi, niin mulla on semmonen kutina, että saattaisi tämä vanha tappikin olla vielä ihan käyttökelpoinen. En nyt ylöskäsitä tuonne päin. Se on tää laipan kohdalta eniten kulunut, mutta on muuten aika hyvä oloinen tappi. Joo, sitten on laakerit pukata tuonne runkoon. Treenasin tuo alimmais, että se varmasti onnistuu. On tuo koneistettu pinta tuokin, niin kyllä se akseli oli tuossa suorassa. Tarpeeksi vaan rikkoja tuohon pulttiin ja siitä se sinne meni. Onpa aika tiukka. Pikkusen pitää se pikkusen upottaa. Ei kärsi upottaa, se on siellä. Mennäänkö me? Mennään, jes. Siellä on uutta vastaava reikä nyt. 40 ja 02. Todella epätarkka mittaus. Tuonne löytyi plommetta, ihan normaali 30 millinen tuluppa. Se on siellä jo nyt kiinni. Sielläpä on nyt laakerit ja siellä on nyt, sanoisin, että uutta vastaava reikä tolle keinon tapille. Panneeko vanhan tapin vai uuden, mutta se leviää sitten aikana. Sinänsä niin kuin erittäin helppo kotiolossa oli aarporata tuo systeemi, kun tuo kohistus oli helppo tehdä tuonne kohtuu hyvään sinne tuki reikkiin ja sitten tällä yllällä oli pultin paikat ja sitten sai kolmannen vielä tuolta käynnistyskammen reiästä, niin todella helppo aarporata. Ihan toimiva tämmönen yksinkertainen pora sorvinterästä. Pyörivät laakerit tuolla, niin mikäs siinä. Tuo on periaatteessa nytten maalaustavalle valmis, totta kai olka-akseleihin tulee tuonne sitten uudet laakerit ja ne navat pitää sitten rakentaa, mutta tuon pystyy nytten tuosta nytten muolaamaan. Sanoisin, että ihan ok se onnistui, ihan tiukat hyvät reijät sinne tuli. Laakeritkaan ei mennyt humpsahtamalla sisään, niin se on siinä. Saa heittää kommenttia aiheeseen. Ja tuo, että onko nuo tehtaan hitsauksia nuo korjaukset. En mä tiedä, teenkö mä niille mitään. Ehkä voi hiioa, mutta en mä tiedä, mitä niille tekisi. Tuskinpä se maanteellä kästeen nää repiää tuosta, mutta mistäpä sen tietää. Jumbo.